Cats on yksi maailman suosituimmista musikaaleista. Ja sanotaan näin, että se oli hyvin luontainen vaihtoehto ensimmäiseksi yhteistyötuotannoksi Lahden kaupunginteatterin kanssa, kun Lauke sitä lähti miettimään. Sirkuskoulutus on Lahdessa yksi erittäin suuri osa tämän kaupungin koko kulttuurielämää, sen historiaa ja tätä päivää. Ja me haluttiin ottaa tietysti sen mukaan, koska tämä on huippuosaamista, mitä Suomessa oikeastaan muualla ei kouluteta tämän tason toimijoita. Esiintyjät, nyt kun puhutaan musiikkiteatterin ammattilaisista, niin onhan se kova seula. Cats on vaikea teos ja me haluttiin oikeasti ihan sitä parhainta A-luokkaa. Me ei lähetetty nimien perään, vaan me mennään taitojen perään. Kyllä se hankalaa tietysti on löytää nimenomaan oikeat tyypit oikeisiin rooleihin, mutta mä uskon, että me ollaan onnistuttu varmasti oikein hyvin. Yksi asia, minkä haluan mainita, on se, että sen ison ja laadukkaan bändin lisäksi tässä on lavalla siis Mute-kuoro, joka koostuu ympäri Suomea musiikkiteatterin ammattilaisista. Eli se on myös sellainen porukka, jota ei nähdä kovin monessa tuotannossa. Lippuja Catsin saa ostaa ympäri Suomen kaikista lippupisteen toimipisteistä, Lahden Sokokselta ja totta kai kaupunginteatterin tuolta lipun myynnistä. Ennakkolipun myynti on käynnissä ainoastaan verkossa ja sieltä saa tällä hetkellä kahteen ensimmäiseen esitykseen kaikki liput B-kategorian hinnalla. Eli tuonne elokuun loppuun asti saa pikkasen halvemmalla sen lipun, jos haluaa.